toi on? Pitäisikö sille antaa jotain? Lapset! Tulkaas kattoo, mikä meille on tullut. Oi sua pientä. Me pidetään susta hyvää huolta. No mitä? Eikö sä lähtenytkään? En mä voinut. Meille tuli toi. Mitä sulle pitäisi antaa? Mä nyt perun ainakin sen teatteri- ja lehtotilauksen. Päästään ton kanssa jotenkin alkuun. Ja pistä säkin jotain päälle, kun on vieraitakin. Pannaan kukkaronnyöriä vähän tiukemmalla, niin saadaan sillai sutkin ruokittua. Mitä jos tekin jättäisitte tänään murot ja muut syömät? Hirmu pieni. No kyllä se siitä kasvaa. Mä en taida ottaa tätä. Onko sulla ollut toi pitkäänkin? Ei oikeastaan. Minä äsken vasta huomasin. Hei. Sen kanssa on niin ihanaa rypeää. Sitten saa niinku kaikenlaisia puheaiheita. Sitten sitä pitää vaan oppia niinku tinkiä kaikesta, että se pysyy hengissä. Toisaalta elämässä on tärkeää oppia luopumaan toisten puolesta. Pitäisikö sun jättää nämä terveyssiteet kanssa pois? Mitäs? Näytän niinku kulahtaneelta marsulta. Tää on hyvä. Vähän lämmintävää. Tässä näytös me vähän suunniteltaisiin sitä Kuusamon matkaa. En mä tiedä. Kato, kun meille tuli se lama, niin mä en oikein usko, että se pärjää, jos me lähdetään. Että se vaatii kuitenkin sillä lailla huolenpitoa, että antaa olla. Ai jumalauta. Isoks kasvanut. On sen eteen uhrauduttu. Se on ollut niinku vaan allapäin, siis sitä varten mä peruin sen kampaamonkin. Pitäisikö meidän perua se ratsastusleiri ja rumpukoulu? Joo. Sitten sulle yksi juttu. En osta. Vittu. We have to cancel all the machines that we have ordered. Yeah, no. No, everything's fine at the moment, but just in case. Yes. Tuolla se on. Se tuli tuosta kontista. Heitä se kauppalehti pois, muuten se vaistoi, että neuvottelut on peruttu. Tulkaas kattoo, mitä isi osti. Mitä? Tää on tällainen hybridiauto. Lama kuolee! Ihan rauhassa. Mä oon sun puolella. Mutta mikä on? Tiedä mikä sille oikein tuli, se vaan rupes näivettyä. Kuulta, ei hätää. Ja niinku, että elämä vaan niinku pakeni siitä. Mitä jos mä tilaan meille vaikka pizzat? Ison semmosen perepizza. Pistetään 200 Quattro Stagionia. Kaikki saa laittaa.
Kaikki salaa. Joo, selvä, kiitos. Se on nyt sit kuollut. Kulta, ei mitään hätää. Ostetaan sulle marsu.